Tervehdys ihmiset, se olisi tässä vähän niin kuin tämä Riturajan. Ja mä ajattelin ottaa yhteyttä, koska mä nyt on aika innoissani yhdestä jutusta. Siis kukaan ei voi ymmärtää tätä mun onnea. Että mä eilen, kello on 5 yöllä, mä oon koko yön tehnyt tätä mun juttua. Ja tosiaankin eilen siinä joskus päivällä, ehkä joskus 5 aikoihin ehkä, aloin kehittelemään tämmöistä näin ideaa Ibiin, että mä sain Facebookissa tämmöisen tosi loistavan idean Ibistä, että jos mä todellakin pystyisin tekemään tämmöisen yhden tietynlaisen lopun Ibille, mikä perustuu yhteen toiseen loppuun, nimeltään Ib All Alone loppuun. Mutta koska mä en osaa animoida yhtään, niin se sitten kaatui siihen, että en mä ala mitään animaatiokaan tekemään. Sitten oli vähän semmoinen, että en mä sitä sarjakuvaakaan haluaisi tehdä, että ei sekään ole hauskaa. Sitten mä vähän mietin tämmöistä visual novel-tyylistä loppua, että siis jos joku ei tiedä mikä visual novel on, niin se on tämmöinen japanilainen pelityyli, missä oikeastaan vähän sama niin kuin Ibissäkin, että siinä tulee tämmöisiä puhetekstejä, tämmöisiä tekstilaatikoita, mutta nämä hahmot ei ole semmoisia pikkusia päitä siinä tekstilaatikossa, vaan nämä on ihan tämmöisiä kunnon animehahmoja, ihan tässä näin tekstipalkin takana tai yläpuolella, mitkä näkyy sitten koko ajan. Ja mä nyt sitten keksin, että jos mä semmoisen lopun tekisin, että mä piirtäisin, piirtäisin nämä näin hahmot tämmöisinä näin. Ja sitten piirtäisin hahmot ja tekisin sen lopun tämmöisenä pelityylisenä. Koska tämähän on kumminkin peli. Ib on pelisarja. No ei kyllä sarja, siis ihan vaan peli. Ib on peli. RPG-kauhupeli. Mutta sittenpä oli semmoinen, että jos mä nyt teen semmoinen visual novel-tyylisen, niin mä ehkä haluaisin siihen duppaukset. Mä sitten otin yhteyttä mun lapsuuteni kaveriin, että hei kuulepas, että mä teen tämmöistä ideaa, että haluaisitko olla Garin ääninäyttelijä? Tää oli vaan, no, totta kai minä tulen Gariksi. Ja olin, no hienoa, meillä on Garin ääninäyttelijä. Sitten mä olin törmännyt ehkä jotain viikko sitten yhteen henkilöön, joka sitten myöskin oli, että mä kerron sille tästä ideasta ja olin, että mä oon tosi fiiliksissäni tässä ja tää tuntuu niin mahtavalta idealta. Ja tää oli sitten sellaista, oi vitsi, että vähän hauska idea, että onko sulla enempää roolia, mitä pitäisi dupata. Oli ihan innoissa, että minäkin voisin lähteä duppaamaan tätä. Oli sitten sillä, että no, sä voisit kyllä Ibiä dupata, että mun ääni ei kyllä sovi Ibille, että mun ääni sopisi paremmin Märille. Että jos sä Ibiä haluaisit, jotain oli, no totta kai minä nyt Ibiä voin dupata. Kissa nyt alkoi riehumaan tuolla, älkää välittäkö. Kyllä, sinä riehut siellä. Joo, niin siis tää sitten oli, että tää nyt todellakin tulee mukaan. Olin, että no niin, nyt meillä on Ibin ääninäyttelijä, että herran aika, että eihän mua nyt tarvita edes tässä mihinkään. Sitten mä mietin, että mä haluaisin kyllä dupata Märiä. Ja suunnitelmana olisi, että nämä dupit tulisi japaniksi. Ja se mun lapsuuden kaverini Mike, tää sitten osaa japania. Tää on opiskellut japania. Mä itse oon opiskellut vaan kotona japania jonkin verran. Ja sitten mä täältä näin kolmanneltakin osapuolelta kysyin, että no jos nämä dupit on japaniksi, niin osaat sä japaniksi dupata? Tähän sitten oli, että no mä oon käynyt japanin kurssit ja dupannut muutamia biisejä japaniksi, että kyllä minä nyt jotain onnistun tekemään. Olin sille, että voi herranen aika, meillä on nyt mahtavat duppaajat, että kaikki osaa japania. Minä ja Mike tehdään näitä käännöksiä tästä näin, että saadaan näitä näin lausahduksia japaniksi. Itse tekstityshän on enkuksi sitten. Ja mä sitten vahingossa aloin etsimään, kun tää puhui, että tää oli jotain biisejä vetänyt japaniksi. Ja muutakin biisejä veti. Mä olin sitten, että no, mä kyllä haluaisin löytää tän nämä biisit ja aloin vähän etsiskelemään. Ja sitten mä löysin
mä löysin tämän henkilön biisejä, missä tää muun muassa yhdessä vetää Ibin yhden biisin Ibi-äänellä. Mä kuuntelin sitä sillä tavalla, että ei herranen aika, meillä on maailman paras Ibin ääninäyttelijä tässä nyt kyllä, että mä voisin laittaa sen tähän nyt kyllä soimaan, tän Ibin. Että kun tää laulaa tätä biisiä Ibiksi, niin tekin voitte kuunnella, että miten hienoa tätä oikeastikin kuulostaa. Ja me saadaan tää duppaamaan Ibiä. Scary things, they pop out at me. I have no clue what to do. Why do they choose me? What do they want? This is so mad, insanity. Tainted with these feelings, woman's protecting me. Kun mä sain kuulla ton biisin, ton laulamana, tämä henkilö on nimeltään Jaffa. Joo, kyllä. Jaffa, mä linkitän tähän näin kokonaan tämän biisin, että voit mennä sitä kuuntelemaan, jos sen haluaa. Mutta tää on henkilö, joka duppaa meidän Ibin. Että hieman olin onnessani, että ei herranen aikaa, että tällä on ihana ääni ja tää niin sopii Ibille, että mä oikeastikin olin kuolla onnesta ja mä en ollut uskoa tätä todeksi. Ja nyt mä oon sillä, että jos tää nyt peruu kumminkin, että tää ei kumminkaan halua dupata meidän Ibiä, niin mä heitän sen ikkunasta pihalle. Okei, en mä ole ketään heittämässä ikkunassa pihalle, mutta siis se, että miten suurella mahdollisuudessa törmäät ihmisen viikossa ja sit kehittelet idean ja sit tää henkilö, että joo, mä muuten teen tämmöisiä juttuja, että mä toki ilomielin ryhdyn teidän duppaajaksi. Tämmöistä ei tapahdu edes 1% mahdollisuudella. Että joo, mä oon vieläkin ihan silleen vau, oikeesti uskomatonta. No siis itse kokeilin tossa, että miltä mun Mary-ääni kuulostaisi, että mullahan on pieni käsitys, miltä näiden henkilöiden äänet pitäisi kuulostaa. Että toi äskeinen oli just semmoista Ibiä, mitä mä haluan, semmoista kaunista, viatonta pientä tyttöä. Ja mä en osaa tehdä kaunista, pientä, viatonta tyttöä. Yleensä kun mä vedän japania, se kuulostaa semmoiselta lapselliselta, tämmöiseltä jotenkin tyttömäiseltä, jotenkin hieman korkealta, mutta kumminkin todella lapselliselta, että voisin yrittää vetää jotain tämmöistä näin. So desu ka? Demo. Ai. Hän semmonen. Ja Garylle oikeastaan mietin ihan tämmöistä, että yleensä kun Japanissa dupataan miestä, niin suurimmaksi osaksi se on nainen, joka duppaa näitä. Ja mietin ihan itsekin, että Garylle sopisi semmonen naisduppaaja, mikä ei kuulosta naiselta, mutta ei myöskään mieheltä. Että se ääni ei saa olla miehekäs, mutta ei sentään myöskään naisellinen. Niin tällä mun kaverilla Mikellä on just sellainen ääni, että se ei ole naisellinen, eikä se ole semmoinen todella macho, miehekäs, ihana ääni, semmoinen ja, siis tommonen ääni. Niin oli sitten, että tää on meidän Gary, jos se nyt suostuu. Ja sehän suostui. Että mä oon nyt tosi onnessani tästä näin, että meillä on loistava ääni Garylle. Meillä on loistava ääni Ibille ja kelpuutettava ääni Marylle. Joo, siis kumminkin mä myöskin teen näin itse nämä piirrokset tähän näin. Mä nyt olen tehnyt pieniä luonnoksia Ibistä, jotka mä nyt ajattelin näyttää teille ihmisille. Että tässä ekanahan on tämmönen näin Ib.
vähän tämmöisenä näin alakuloisena, vähän tämmöisenä näin omissa ajatuksissaan, vähän ehkä allapäinkin apea. Semmonen, kyllä te nyt näette miltä se nyt näyttää, just semmonen ajattelee, pohtii, vähän pääkin on alaspäin, että vähän on allapäin ja vähän tommosta noin, että se ei ole ihan tämmönen iloinen oma itsensä. Sitten seuraava on tämmönen näin, että tämä Ibi on purskahtamassa itkuun. Tää on jo ihan tälle murtumispisteessä. Ja todellakin siis tää on jo puree hampaita kiinni yhteen, kyyneleitäkin vuotaa jo jonkin verran ja nää näin kulmakarvatkin on jo surulliseen päin. Ja vikana on sitten Ibi, joka on purskahtanut jo itkuun, että tää jo itkee parkuu tuolla ihan täyttä kurkkua. Näitä kaikkia mä tarviin tässä näin videosta, minkä mä nyt teen. Ja sitten on tämmönen Ib, ihan onnellinen, iloinen, oma itsensä ihana Ib, jota kaikki rakastaa. Sitten 5. Ib on tämmönen näin ihan onnessaan, ihan iloinen, silmätkin on kiinni ja niin tämmönen, jee, kaikki on hyvin, jee, ihanaa, yes. Ja vikana on tämmönen vähän ihmeissä, vähän kauhuissaankin ehkä oleva Ib, joka on tolleensa niin järkyttynyt vähän. Tänne tulee toki ruusu käteen, mutta sitä ei ole kaikissa kohtauksissa, niin sen takia mä lisään se vasta jälkikäteen. Niin, tässä on nämä Ibit, jotka mä oon nyt luonnostellut tähän näin. Multa vielä puuttuu Gary ja Mary. Nämä 2 pitää vielä tehdä. Ja tässä on, että miltä Ib tulisi näyttämään. Mun jännittää, minkä näköinen Garystä tulee, mutta Marystä mä yritän saada semmoisen suloisen, pienen, viattoman tytön, joka on kumminkin pahan ruumiillistuma. Mutta ei Maryä voi syyttää. Mary halusi vain ystävän. Ja halusi pois kurjuudesta, halusi tämän ikuisen tuskan loppuun. Niin, sitten jos mä saan näiltä ihmisiltä jonkinlaisia tämmöisiä näin pieniä duppoksia, mä voisin toki esitellä niitä, että miltä nämä kuulostaa. Että itse videohan tulee sitten kumminkin ihan tämmöisenä valmiina pätkänä. Ja mä sitten kysyin jo täältä Mikeltä, että jos mä teen näitä lisää, niin suostuuko tää ryhtymään Garin ääninäyttelijäksi? No, ei mulla parempaakaan tekemistä ole, että kyllä mä voin Garyä ääninäytellä. Mutta tällä hetkellä tällä on flunssaa, niin tää ei tällä hetkellä pysty ääninäyttelemään. Mä nyt ajattelin, että mä vielä kysyn täältä Jaffaltakin, että mitä sitten, jos mä teen lisää näitä videoita, niin suostuisiko se Ibiä ääninäyttelemään. Mutta tässähän kumminkin hauska juttu on se, että tää on vaan fanitaidetta, tää on faniteosta. Tän ei kuulu olla täydellistä, näiden piirustuksen ei kuulu olla täydellisiä, ääninäyttelyt ei kuulu olla täydellisiä, mutta ne nyt jostain syystä ovat paineita. Ja sitten vielä, että siis niin, että minkään ei tarvitse olla täydellistä, tämä on vaan fanityötä. Tämä on vaan pientä tämmöistä näin ajan kuluvista. Mä nyt toivon, että tästä tulisi sentään jotakin, ettei tää nyt ihan hukkaan mene. Kyllä tästä varmasti jokin pikkuinen juttu tulee, mutta on nyt kiinnostaa nähdä, että minkälainen tässä tulee, kun me oikeastikin, mä piirrän nämä hahmot, laitan niille tämmöiset näin tunteet ja nämä henkilöt duppaa nämä tekee näistä eläviä. Ja meidän pitäisi saada tähän näin sisäisettyä Ib-pelin tämä näin dramaattisuus, tämä kauhu, mutta silti myöskin kaikki näiden henkilöiden tunteet, kaikki nämä tuskat, kaikki mitä näillä on ollut koko tämän matkan ajan ja mitä niillä tulee olemaan vielä. Mutta se sitten nähdään ihan viimeisessä videossa. Mäkin harjoittelen Maryn ääniduppausta, että mä saisin siitä semmoista vähän tyttömäistä ja vähän semmoista leikkisyyttä ja vähän lapsellista, että Maryhan on semmoinen Ibin ikäinen, semmoinen 9-vuotias, että tämähän on pieni viaton pikkuinen tyttölapsi. Tähän vaan haluaa kavereita ja leikkiä ja kaikkia tämmöistä näin. Garyssä taas pitäisi tulla semmoinen isähahmo, semmoinen oikein kultainen, oikein välittävä. Tämmöinen, joka on valmis uhraamaan Ibin vuoksi oman henkensäkin. Ja sitten Ib, tämmöinen nuori viaton tyttö, joka on todellakin tämmöinen viaton,
hellyttävä, kaunis ääninen. Siis. Niin. Että mä nyt toivon, että tästä tulee jotain ja että ihmiset tykkäis tästä. Että jos tästä nyt tullaan tykättyä, niin mä todellakin teen näitä sitten lisää. Ja jos nämä äänisäyttelijätkin suostuu, niin kyllähän näitä sitten tulee. Että se nähdään sitten, mutta mä nyt ajattelin ilmoista, että tämmöistä mä oon tällä hetkellä tekemässä 2 muun ihmisen kanssa. Ja mä nyt oon tästä niin onnessani, niin innoissani, niin fiiliksissäni, että kukaan ei voi uskoa tätä oikeastikaan todeksi. Tämä on siis tällä hetkellä niin mahtavaa mulle, että mä oon yleensä yksin tehnyt aina kaikki jotain. Ja nyt mä ajattelin tehdä tämmöistä vähän isompaa projektia, vaikka tää onkin vaan eikä jonkun 6-7 minuutin mittainen videopätkä. Silti mä oon tästä niin innoissani. Että tää voi kuulostaa jonkun mielestä ihan tyhmältä, mutta mulle tää on tosi iso juttu. Että mä saan piirtää sitä, mitä mä haluan. Ja mä saan vielä ääninäyttelijäkin tähän mukaan. Että tää on tosi mahtava, tosi iso juttu. Ja mä toivon, että mä saan näistä hahmoistakin vielä oikein kauniin näköisiä. Mutta ainakin nämä luonnokset tällä hetkellä näyttää mun mielestä jo ihan hyviltä. Että sen näkee sitten valmiissa teoksissa. Mulla ei nyt muuta. Kello tulee jo 6 tässä näin aamulla. Mä oon näitä piirroksia tehnyt ja mun pitäisi tehdä käsikirjoitus ennen kuin Mike herää. Että mä nyt alan tekemään käsikirjoitusta tässä näin ja jättää piirrostukset vähän myöhemmälle. Että mä nyt toivotan ihmisille hyvät aamun jatkot ja ryhdyn itse tekemään käsikirjoitusta. Että terve vaan kaikille. Kissakin alkoi nyt nukkumaan. Mä en nyt kerkeä nukkua. Mä oon liian innoissani nukkuakseni. Mutta nähdään joskus taas. Mä taas kerron sitten, mitä tästä tulee, mitä tapahtuu, kaikkia vastaavaa.